sitä vammautumista tai sitten, että Niin, että... siinä olisi voinut käydä todella huonosti tai sitten olisi jonkun päälle voinut ajaa. Niin, Se voi. pitää kuule ruveta tajua, että se Joo, minä en enää ikinä tuu ajaa autolla. on Minä tullut sinua tota... ajaa, mutta että humalassa ei. Ei kyllä se taitaa olla. Ei. Minä kyllä nyt luovutan Sinähän tykkää, kumminkin. että olet ihan hyvä kuski, mutta sitten ei. Se pitää olla semmoinen moraali kuitenkin, että humalassa ei lähetä. Se on ku... se on tuo perkeleen tuo väkevä Niin alkoholijuoma. on, ja sitten ylipäätään alkoholi. Pelkkä Sinä siis... kaljani tuskinpa sitä, oli mitä viinapulloja oli Miksi tuossa. sinä... Tuleeko ne En tänne vai mikä tämä, mistä Ei, tämä? se oli vaan, että joku antoi rahaa ja sitten sanoi, että sillä pitää sitten ostaa se No viinapullo. tiedätkö, että sanotaan, että ne on kyllä... Mä No haluaisin en sanoa sinne. minä. Saanko sanoa yhden Elää jutun? sanoo, kun se on minun oma syy. Ei, mutta ei ole oma syy, mutta mä On sanon, se. että siellä on niinku alistajia, piinaajia, kiusaajia, siis aivan raukkoja, ketkä on siellä striimissä. Ketkä vahtaa sitä, saavat tyydytystä siitä, että ne saa alistaa toista ja siitä puskista huutelevat. Ei, jos pitäisi tulla kasvoilla tai nimillä, niin kylläpä menisi pukukäksyyn. Niin voi olla, mutta on se kuitenkin minun oma syy Ei loppupeleissä. se ole oma syy, Mitä vaan mä se sanoin, että tulee? sinä olet sillä tavalla semmoinen ollut pienestä pitäen, että sinua on koulukiusaajat oli semmoisia käskyttäviä. Niin se ei ole sinun syy, vaan mä sanoin, että ne ihmiset, ketkä tuota kattoo tuota striimiä, kyttää jatkuvasti, kirjoittelee, vahtaa, käskyttää, lahjoittaa, piinaa, alistaa, niin ne on kovimman luokan kiusaajia. No niin, loppupeleissä Sairaita ihmisiä, sairasta touhua. Jos pitäisi sanoa niille, ketkä siellä nyt kirjoittelee, että puhuta juttu sille, niin voin sanoa, että pupu menee töksyyn. niin, eihän ne kyllä tietenkään uskalla Ei tulla, niin. mutta... Mitähän äänet päälle, niin minä kyllä voin sanoa ihan hyvin tuo, koittaa kamera. Onko sinä äänettä? No, no joo, mutta... Onko? No On, niin. no elää sanoa mitään, ei se Kuule. nyt kannata tässä mennä. Menikähän se äskenne? No, meni se Niin äsken, justiin, mutta ei että ole kuunnellut. kuunnelkaa siellä kaikki, että joka ikinen kuka siellä niin kyttää näitä surkeita striimejä, niin on kovemman luokan kiusaaja, alistaja, piinaaja, lahjoittaja. Että saa itse nauttia sitten ja katsoa niin toisen alamäkeen siellä ja nauttia, että tulkaa oikeasti juttu sille ihan niin omilla kasvoilla, niin veikkaanpa, että ei montaakaan tule. No ei Sieltä on se. hyvä puskista huuella sitten laittaa sinne ylilaudalle törkytekstejä, että tosi miehekästä touhua. Jups. Jups, siinä teille terveiset. Joo. Käskyttäkää vielä lisää. Tehkää itse, näyttäkää itse kikkeleitä ne äitillenne ja tehkääpä kaikkea jännää ja ostakaapa viinapuoja ja juokaapa se ja tehkääpä vähän kontenttia. Saatana, että on kyllä niin. Huhhuh. Perheen Nyt putti. äkkiä ylilaulalle kirjoittelemaan. Joka ikinen kuka niitä katsoo siellä, kyttää siellä ruutien ääressä, niin on niin kovemman luokan kiusaaja, alistaja ja piinaaja. No joo, mutta on se loppupeleissä kuitenkin oma syy, Ei kun ole minä omaa olen. syytä. No on se Mutta kyllä silleen, kun niin minä sairasta juo. touhua kuin olla ja voi tämä homma. Itse mä kuitenkin Itse, juo, mutta että mutta... voisit käyttää heikompaa hyväksi ja nauttivat. Mä Niin. luulen, että kaikilta muilta jäisi kyllä tekemättä. Kaikki, saatika, No että voisi niinhän tulla jäikin. juttu sille omilla kasvoillaan, niin Niin ei jäisi tätä tekemättä. koskaan kyllä tuli juttu Että tämä on niin kuin silleenkään. hirveätä alistamista ja piinaamista ja semmoista niin kuin sairasta touhua suomeksi sanottuna. Siellä on tuttuja, tiedän, että siellä on tuttuja, pystyy päättelemään monestakin asiasta. Niin tulkaa juttu sille ihan reilusti vaan. Että nauttikaa. Mutta se, joka toiselle kuoppaa kaivaa, niin itse se yleensä silloin tekee. Näin, se pitää olla ihan oikeasti paikkansa. Eikö vaan? No en tiedä, Kyllä se aikana näin on. joskus Niin on, ja yleensä. kato, karma kostaa, karma näyttää sitten, että se ottaa tilit jossain vaiheessa. Joko alkoi kirjoittelu? Ei kai se. Alkahan vähän, käykääpä näyttämässä. Teki kikkeleitä äitille ja Enkä minä ole sano. kikkeleitä No näyttänyt. siellä oli niitä tekstejä, etkö sä näe, kun No en siellä minä nämä kuitenkaan fiksut miehet ja naiset kirjoittelevat. ole tehnyt kuitenkaan silleen.
No eipä, eipä, mutta tätä luokkaa se on niin näiden katsojien tämä mielenkiintoista. Joo.